Eli moikka kaikki, mä oon Kelpiö ja tänään mä ajattelin mennä Rosenthalille vähän seikkailemaan ja katsotaan mitä mä keksin tän yhden päivän aikana. Ja mä oon myös nähnyt niitä Rosenthalin videoita ja mä oon nähnyt jotain semmosia videoita, ainakin shortseja siinä Pepen matkassa, kun Pepe aina tekee niitä jekkuja ja niin sotkee varustehuonetta, niin mä ajattelin, että mäkin voisin nytten mennä sinne Rosenthalille tietysti seikkoilemaan ja mennä vähän sotkemaan paikkoja. Joo, ne ei siis tiedä siitä mitään, joten katsotaan mitä se tulee ja tavoite olisi siis pelotella heppoja niin paljon, että ne lähtee karkuun. Sitten ihmiset lähtee niiden perään ja sitten se talli on mun, niin se olisi niinku tavoite. Joo, täällä on ihan sairaankulma, niin mennään nyt äkkiä sinne tallille. Joo, nyt on päästy tänne Rosenthalille ja aloitetaan helpolla. Eli sotketaan varustehuone ja sen jälkeen sotketaan ehkä muita paikkoja. Ja kun tää videohan on niinku, että jos mä olisin niinku tallin hevonen, niin sit sen jälkeen kun mä oon sotkenut, niin sit mä estän tallin hevosta. Mikäs heppä tuolla? Ei kyllä näytä yhtään multa. Mä esitän nyt vähän niinku Pepeä. Mikä puppu tuolla on? What? Pois. Onks Pepe taas sotkenut tätä, kun tää on aivan kaaoksena? Ikkunasta kyllä näkyy, että tarha ei oo rikki ja Pepe ei kyllä ikinä tai yleensä hyppää tarhan yli, niin ei se voi olla Pepe. Tässä on kyllä nyt jotain hämärää. Tää eka jekku toimi tosi hyvin ja nyt mä varmaan menen sit johonkin talliin ja sit taas tallin heppaan. Vaikka tonne talliin. Kenenköhän karsina tää on? No. Eli siis teillä on kohta alkamassa tunti. Joten nytten mä jaan teille tuntihevat, kun toi toinen tunti tuolla kentällä on kohta loppumassa. Niin Aada menee pähkinällä ja Henna menee oreolla. Niin menkääs nytten hakemaan ne ja varustamaan, kun tässä ei ole enää kauheasti aikaa. Okei. Okay. Mikä toi on? Toi ei kyllä näytä pähkinältä. Mitäköhän pähkinä on käynyt? Ehkä se on syönyt jotain pinaattia. Mulla ei nyt kuulemma ratsasta apua! Mulla ei ole ikinä ollut selässä paitsi, Milla. Mut se on selvinnyt. Et ärsyttävää. Ei mikään riimu. Mä haluan sulle pähkinä varusteet, niin odota siinä kiltisti. No en kuule, tot oota kiltisti. Mä otan tämän riimun pois. Yes. Moikka pähkinä. Missä pähkinä on? Mitä? Se on tuolla katolla. No onko sitten pakko mennä? Eli siis mua nyt aletaan vissiin varustaa. Ja mulla ei ole ikinä ratsastettu, niin mä en tiedä ollenkaan mitä tästä tulee. Vielä kun mä luulen, että tuolla mennään esteitä, niin kuin näette siellä nytkin mennään esteitä. Niin tää munkin tunti on varmaan esteitä. Niin mä en yhtään tiedä mitä tästä tulee, niin katsotaan vähän. Joo. Onko se pähkinä kasvanut, kun en mä edes ylös ohjiin? Sä
Ja tää satulakin on tosi takana, koska... No sä oot vähän pulska. No sori nyt vaan ihmeen Aada, mut mun kuuluu olla tämmönen, kun mä oon kelpiä. Mut sä et sitä tiedä. Haha. Eli siis Aadella vielä vähän kestää Orean kanssa, kun Orea kuulema nosti vähän päätä suitsien kanssa. Siis sori Aada, mä sanoin vähän jonkun sua. Mutta siis Hennalla kestää vähän vielä, koska Orea nostelee siellä vähän päätä, niin sä voit mennä nytten jo alkukäyntiä, niin Henna tulee ihan pian jonkun kahden minsan päästä, niin aloitellaan me jo. Okei. Missä pähkinä on, kun se oli ihan hetki sitten mun vieressä, niin missä se on? Mihin se katos? Mun pitäis mennä sen kanssa seuraavaksi tunnille. Se on tässä. Ei kun oikee pähkinä. Toi ei oo oikee pähkinä. Ai eiks tää pähkinä? No mennä sit äkkiä etsimään. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Mäkin luulin jo Aira sunkaan, että pähkinä on syönyt jotain pinaattia ja sitten ei tullut kipeäksi semmoseks vihreän muotoiseks, ei kun väriseks. Mut mikä tää heppa sitten on? No se on varmaan kelpie! Muistaaks Aira silloin, kun me tavattiin se ja autettiin Millaa? Mä oon vapaa? Nyt pilottelemaan! Woo! Hei Pepe, olen kuullut ja nähnyt videoistasi, että olet tämän tallin kingi, mutta et ole enää häivy! Mä en kuule sua pelkaa. Tää on mun talli nykyään. Ei. Mä en kuule kuolemista. Muuten otetaanko matsi? Millainen? Nähän tapellaan. Okei. Häädellään muut hevat pois, niin saadaan rauha. No niin, kaikki hevat pois täältä. Mikä kuulutus toi on? No kai sit on pakko lähteä. Ai mitä? No, pitää kuulemma lähteä pois. Noin alkaa joku matsi. Ai jaa. Nyt kaikki lähtee pois! Ai mäkin. Mä oon Pepen puolella. Sinäkin nyt kuule lähdet. Joo. Eli siis, nyt me saatiin Pepen kanssa häädetty kaikki hepot, niin kuin näette, ja ihmisetkin on poissa. Joo. Niin, nyt aletaan matsi, mutta mä eka otan nämä varusteet pois. Okei, mä tuun täältä tarhan alta nyt, vaikka mä en jaksa rikkoa tätä nyt. Noin, aloitetaan matsi. Ja aika lähtee nyt. Ai, se putkas mua turvii. No kuitenkin sain sen kahdella vedolla maahan. Ai, miten sä sai mut kahdella vedolla? No, toi sattuu. Mä kyllä lähden toisella tallilla. Nyt tää talli on maan! Eli tää tallipäivä on ollut kyllä tosi hauska, tää Roosan tallia. Mä en tiedä kyllä, että onks täällä ennen ollut tällaista tosi hauskaa päivää, kun mä kyllä luulen, että Pepe ei ole niin hauska kuin minä. Ja hyvä, koska kattokaa nyt, kuin sotkuisesti mä sain ton varustehuoneen, ja Pepe ei kyllä varmaan osaa sotkea noin hyvin. Mutta siis, tää päivä oli täällä tallilla kiva. Kiitos, kun katsoit videon. Nyt olisi aika sen, että moikkaa!